Tässä on Jarkko, taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja. Taloyhtiöön halutaan aurinkopaneelit, mutta hän ei tiedä mielestään riittävästi, mikä on aurinkosähkön hyvityslaskenta ja miten se toimii. Siksi hän pyysi apua toimiin nimi nostavalta. Jarkko asuu tässä taloyhtiössä. Sähkö tulee tietenkin pääosin sähköverkosta paneelien asentamisen jälkeenkin. Kun taloon on asennettu aurinkosähköjärjestelmä, se tuottaa auringon paistaessa sähköä ensisijaisesti taloyhtiön tarpeisiin ja toiseksi aurinkoyhteisön jäsenille. Jos yhteisön jäsenet eivät pysty kuluttamaan sillä hetkellä kaikkea juuri tuotettua aurinkosähköä, loput menee sähköverkkoon. Jarkon lisäksi taloyhtiössä on muitakin osakkeenomistajia, jotka harkitsevat aurinkosähköyhteisöön liittymistä. Yhteisö saa aurinkosähkön ylijäämän ilmaiseksi. Aurinkosähköllä katetaan ensiksi taloyhtiön sähkönkulutusta. Ylijäävä sähkö jaetaan osakkaille samassa suhteessa kuin kulutkin. Yleensä tämä perustuu osakemäärään. Jako-osuus muodostuu siis prosenttiosuuksista. Pähkinänkuoressa asia menee näin. Tuotettu sähkö käytetään ensiksi taloyhtiön hyväksi. Jos aurinkosähköä jää yli, se annetaan yhteisön jäsenille jakosuhteen mukaan. Yhteisön jäsen voi saada aurinkosähköä korkeintaan sen hetkisen kulutuksen verran. Ylimenevä osa aurinkosähköstä menee sähkön myyjälle. Aurinkosähkön tuotto ja sen kulutus lasketaan 15 minuutin jaksoissa. Esimerkkejä 15 minuutin mittausjaksolta. Ensiksi tilanne, kun aurinkopaneelit eivät tuota mitään. Silloin kaikki sähkö tulee tietenkin sähköverkosta. Kun aurinkopaneelit tuottavat jonkin verran, ensiksi katetaan kiinteistösähkön osuutta. Jos tämän jälkeen sähköä jää, se annetaan yhteisön jäsenille ennalta määrätyn jakosuhteen mukaan. Loppuosan mittausjaksolla tarvitsemastaan sähköstä käyttäjä ostaa verkosta. Kun aurinkosähköä on runsaasti tarjolla, yhteisön jäsenet saavat enintään kuluttamansa sähkön verran aurinkosähköä sillä mittausjaksolla. Ylijäämän ostaa valittu sähkön myyjä. Myynnistä koituva hyöty menee taloyhtiölle. Nyt Jarkko on onnellisempi, koska toiminimi Nostava palveli hänen taloyhtiötään konsultoimalla aurinkosähköhankkeessa. Toimi sinäkin kuten Jarkko. Toiminimi Nostava.